Hei kaikki ja tervetuloa tänne ajatteluiltapäivään. Ja meillä on tänään teemana näin vahvistaa omaa ja tiimisi resilienssiä. Eli keskustellaan muutoskyvykkyydestä ja katsotaan, että mitä voi omassa työssään tehdä ja miten voi myös tukea toisia kollegoita tai sitten jos työskentelee esihenkilöasemassa, niin sitten johdettavia. Ja tänään katsotaan kokonaisuudessaan sitä, että miten sitä resilienssiä eli muutoskyvykkyyttä voi vahvistaa päivittäisessä työssä ja sen osalta minkälaisia erilaisia asioita siihen liittyy ja treenataan niihin liittyviä kysymyksiä sitten hiukan tässä esityksen aikana. Ja tosissaan olen Reima Launonen, mä oon tämän päivän teidän hostina täällä ja puhujana sen osalta, jos mä kertoisin lyhyesti itsestäni, niin mä oon tämmöinen kahden maailman asukki, eli mä oon siis sekä työelämän kehittäjä että tutkija. Eli kehitän organisaatioita Filosofia Akatemia Heltillä, me ollaan yhdistytty justiinsa nyt, lyötiin hynttyyt yhteen, että saatiin isompaa osaamista eri kysymyksiä, mikä liittyy työelämän hyvinvointiin, ja sen lisäksi mä teen tutkimusta Aalto-yliopistossa ja Helsingin yliopistossa. Mulla on aika monia noita valmennusteemoja ollut alalla pitkään, yli 10 vuotta, ja siellä on muun muassa tämä muutoksessa eläminen, mikä linkittyy tähän muutoskyvykkyyteen. Ja jos ison kuvassa katsoo, niin mun kiinnostuksen kohteena on siis työelämän inhimillistäminen. Eli mun haave olisi luoda semmoinen työelämä, että jokaiselle ihminen, joka työelämässä on mukana, kokisi semmoista arjen työn mielekkyyttä ja kokisi, että tekee merkityksellisiä tehtäviä siinä omassa työssään. Tosissaan me puhuttiin siitä Filosofian ja Akatemian Heltin yhdistymisestä tosissaan, eli meillä on nykyinen yhteinen yritys tässä, että tultiin Heltin sateenvarjon alle, ja tosissaan mikä meitä kuvastaa hyvin ehkä Filosofian Akatemiaa sitten toimijana on juuri tämä kytkös sinne tutkimusmaailmaan, eli me ollaan pyritty siihen, että katsottaisiin, että mitä se uusin tutkimustieto sanoo, minkälaisia avauksia sieltä tulee liittyen juuri esimerkiksi johtamiseen, motivaation, mielen toimintaan, ja sitten niitä voitaisiin hyödyntää ihan siinä työn arjessa. Eli tämän osalta tässä on tavallaan meidän tämmöinen päämäärä. Se liittyy myös sen työelämän kehittämiseen ja parantamiseen. Siinä on muutamia tuossa meidän julkaisuja, että ollaan pyritty myös siihen, että ollaan yhteiskunnallinen keskustelija siitä paremmasta työelämästä. Et työelämän kehittämistä monesta eri näkökulmasta. Hei! Meillä on tänään iltapäivällä puoli tuntia aikaa, ja mistä me haluttaisiin tänä iltapäivänä puhua, tai mistä mä haluaisin keskustella teidän kanssa, niin mä haluaisin lähteä siitä ekana, että miten se muutos vaikuttaa meidän mieleen, eli mitä pään sisällä tapahtuu siinä muutostilanteessa, minkälaisia haasteita liittyy muutokseen, erityisesti ulkoa tulevaan muutokseen, ja minkälaista stressiä ja epävarmuutta se aiheuttaa, ja miten se haastaa sitä meidän päivittäistä tekemistä ja fokusoitumista siihen työn arkeen. Ja sitten tietysti, jos meillä on tämmöinen haaste, niin minkälaisia keinoja meillä on vastata sen haasteen tuottamiin ongelmiin. Eli puhutaan siitä resilienssistä, eli muutoskyvykkyyden vahvistamisesta. Ja siinä painopiste on juuri siinä, että resilienssissä työssä. Eli miten siinä omassa työssään pystyy vahvistamaan sitä, että säilyttää sitä omaa vahvaa toimijuutta huolimatta niistä epävarmuuksista ja haasteista. Ja myös, että miten sillä omalla toiminnallaan ja yhdessä tekemisellä varmistetaan se, että myös se organisaation resilienssi vahvistuu. Ja tähän liittyen meillä on tuossa tämmöinen pienimuotoinen harjoitus, jota te pääsette tekemään tämän iltapäivän ohessa. Eli tehdään tämmöinen uudelleen kehystämisen harjoitus, jossa annetaan semmoisia keinoja, tapoja käsitellä sitä niin kuin tavallaan haastavaa kysymystä sitten tavalla, joka tukee sen mielen rauhoittumista ja uusien ratkaisuiden löytymistä. Eli tehdään tämmöinen pienimuotoinen harjoitus tässä tämän kokonaisuuden tämän iltapäivän aikana. Ja sitten lopussa mä haluaisin sanoa muutaman sanan siitä oman jaksamisen varmistamisesta ja tämmöistä armollisuudesta, että me eletään kuitenkin aika haastavassa tilanteessa, joten ei pidä odottaa olevan semmoinen superihminen, joka selviytyy kaikesta ilman, että se väsyttäisi tai aiheuttaisi joskus semmoisia asioita, jotka tuntuu sitten niin kuin hyvin haastavilta. Että se armollisuus on tärkeä muistaa myös, eli ei pyritä olemaan niin kuin epäinhimillisiä, vaan säilytetään se inhimillisyys siinä tekemisessä aina. Jes, mutta tähän alkuun mulla olisi tämmöinen juttu, ennen kuin me lopussa tehdään se harjoitus liittyen tähän uudelleen kehystämiseen, niin mä toivoisin, että jokainen teistä miettisi siinä omassa mielessään hetken, että mikä huolestuttaa sinua työhösi liittyvissä muutoksissa, että minkälaisia haasteita näet edessä, ja kirjoittaisit ylös sua itseäsi eniten huolestuttava haaste. Eli jos sun vieressä on siinä paperilappu tai pystyt koneelle kirjoittamaan, niin kirjoita nyt ylös. Mietitään ihan tässä semmoinen puoli minuuttia, ja kirjoita ylös sen jälkeen, että mikä haaste nousi sun mieleen.
Hyvä. Kirjoitusta voi jatkaa, siinä ei mitään hätää, että voit kirjoittaa sen ylös siihen. Me käytetään nyt tämmöistä inkubaatioprosessia, että annetaan sen hautuun mielessä ja palataan tähän sitten kysymykseen sen uudelleen kehystämisen osalta sitten tässä ajatteluiltapäivän lopussa. Ja annetaan sen parikymmentä minuuttia hautua tuolla mielessä ja katsotaan, että miten siihen vaikuttaa tämä alustus sitten, kun me lähdetään käsittelemään sitten loppupuolella noita haasteita, mitä te nostitte esille. Okei, muutostyöstä, että miksi muutos on niin jokaiselle haastavaa tavallaan tässä työssä? Mulla varmasti olette kuulleet semmoisen käsitteen kuin muutosvastarinta, tai olette kuulleet, että jotain ihmistä sanotaan muutosvastarintaiseksi ihmiseksi. Tämä on tavallaan sinänsä hassu termi, koska lähtökohtaisesti me kaikki ihmiset ollaan muutosvastarintaisia, ja erityisesti semmoisessa tilanteessa, jossa se muutos tulee ulkoa päin. Meidän mieli rakastaa sitä, että meillä on varmuutta, että me tiedetään, miten asiat tulee tapahtumaan, että meillä on valmiita skeemoja, miten me reagoidaan tilanteeseen, ja se muutos, ulkoapäin tuleva muutos haastaa sitä. Se tuo epävarmuutta, epätietoisuutta, ja on usein vaikea miettiä, no mikä tässä olisi järkevin tapa toimia, ja sillä tavalla me jokainen ollaan tietyllä tavalla muutosvastarintaisia, että ulkoa tullut muutos, jota me ei pystytä itse valitsemaan, on aina mielelle haastava. Mutta sitten on tämmöinen muutoksen paradoksi, että me kuitenkin rakastetaan semmoista muutosta, joka me ollaan saatu itse valita. Silloin me ei edes kutsuta sitä muutokseksi, vaan me puhutaan sitä kehittymisenä. Eli tämä tavallaan muutos on jotain sellaista, joka meitä haastaa, mutta myös joka antaa meille uusia mahdollisuuksia. Ja oleellista olisikin, että me pystyttäisiin korostamaan siinä muutostilanteessa myös tätä jälkimmäistä seikkaa. Ja sitä just vahva resilienssi tukee. Ja minkä takia tämä muutos ja resilienssi on ollut paljon esillä viime aikoina, niin meillähän on ollut todella haasteellinen tilanne. Me puhutaan aika villistä 2020-luvusta. Oli koronaa, on ollut sotaa Euroopassa, paljon epävarmuuksia. Tällä hetkellä maailmanpolitiikassa mannerlaatat jyrisee. Eli me ollaan tilanteessa, jossa näitä ulkoisia epävarmuuksia on äärimmäisen paljon. Ja se tietysti haastaa meidän mieltä ja se haastaa meidän ajattelua. Mutta muutos ei ole millään tavalla niin kuin ohimenevä ilmiö. Itse asiassa jos mä kysyisin teiltä, missä maailman tilanteessa oli täysi stabiliteetti eikä minkäänlaisia myllerryksiä tapahtunut missään, ei tällaista historiallista hetkeä ole olemassa. Et me ollaan mukana muutoksessa. Ehkä nykyisin kyse on siitä, että se muutoksen tahti tuntuu kiihtyvän. Et muutokset tapahtuu nopeammin ja se saattaa olla mullistavampia, kun maailma on niin verkostoitunut. Eli meidän pitää pystyä tämmöisessä tilanteessa nopeammin adaptoitumaan sen muutoksen tuomiin haasteisiin. Ja tämä ei ole helppoa senkin takia, että meidän mielen rakenne on sellainen, että se haastaa tätä. Että jos me puhutaan ihmisen mielessä, meillä on siellä 2 eri niin kuin tavallaan menetelmää, mitä me käytetään, prosessointimallia. Ja me puhutaan tietoisesta ajattelusta, eli rationaalisesta ajattelusta, ja sitten tämmöisestä tiedostamattomasta ajattelusta, eli intuitiivisesta ajattelusta. Ja haaste on siinä, että tämä meidän intuitiivinen ajattelu, tämä meidän tiedostamaton mieli, se operoi sillä kaikella aistitiedolta, mitä me kerätään meidän ympäröivästä maailmasta ja ympäristöstä. Ja siinä on se haaste, että juuri tämä intuitiivinen mieli helposti villiintyy. Ja jos tämä meidän mieli villiintyy, intuitiivinen ajattelu mieli villiintyy, niin silloin meidän on vaikea keskittyä, fokusoitua sillä meidän tietoisella mielellä, rationaalisella ajattelulla. Eli jos meillä on paljon ympäristössä epävarmuuksia, meillä on paljon uhkakuvia, niin meidän mieli menee myllerrykseen, joka haittaa sitä arjen fokusoitumista, se haittaa sitä, että me pystytään arjessa tehokkaasti tekemään asioita, se myös kuormittaa meitä, kun me jatkuvasti pohditaan, että no, mitä tästä tulee seuraamaan. Mielessä tuntuu olemaan sellaisia avoimia luuppeja, jotka pulpattelee aina esiin, että mitä tästä taloudellisesta tilanteesta tapahtuu, mitä tulee seuraamaan, jos esimerkiksi organisaatiossa on isoja muutoksia, ja tämä siihen arjen työskentelyyn tuottaa sekä kuormitusta, että haittaa myös sitä arjen aikaansaamista. Ja tähän liittyy myös muita tekijöitä, mikä meidän mielessä on. Et meidän mielellä on myös kykyä erilaisia fokuksia. Puhutaan tämmöisessä preventio- ja promootiofokuksessa, että näkeekö meidän mieli uudessa tilanteessa uhkakuvia vai näkeekö se mahdollisuuksia. Meillä voi olla lähtökohtaisesti, me ollaan erilaisia ihmisiä. Toinen ihminen voi olla lähtökohtaisesti semmoinen, että vahvemmin muutostilanteessa nousee ne uhkat esille. Mä itse olen esimerkiksi semmoinen. Ja sitten on toisia ihmisiä, jotka näkee sitä niitä mahdollisuuksia. Että kun puhuttiin, että muutostyö tuo myös sen kehittymismahdollisuuden. Haaste on vain siinä, että jos meillä epävarma tilanne jatkuu tosi pitkään, eli se muutos on niin kuin pitkälle jatkuvaa, on pitkälti näyttää siltä, että ei osaa sanoa, mitä tulee tapahtumaan, ja se tuntuu jatkuvan, niin meidän mieli siirtyy yhä enemmän semmoiseen uhkamoodiin, että me aletaan sitten fokusoitumaan niihin uhkakuviin vahvemmin, vaikka me saatettaisiin olla hyvinkin lähtökohtaisesti tämmöinen mahdollisuus promootiofokuksella toimivia ihmisiä. Ja tämä liittyy paljon myös siihen meidän mielemme
me siinäkin suhteessa, että ihmisen mieli on ohjelmoitu niin, että me ollaan tosi paljon parempia näkemään asioita, jotka voi mennä pieleen, kuin asioita, jotka voi onnistua. Ja tämä on johtunut siitä, että se on ollut hyvä meidän selviytymisen kannalta, että me pystytään fokusoitumaan niihin uhkakuviin, jotka esimerkiksi uhkaa meidän hengissä säilymistä. Ja tämä näkyy esimerkiksi, kun te olette huomanneet, esimerkiksi kun monesti puhutaan siitä, minkä takia positiivista viestintää pitää olla enemmän kuin sitä negatiivista, johtuen siitä, että negatiivinen viesti, se jää helpommin mieleen. Tästä on malliesimerkki, että jos sulle sanoo töissä joku ihminen sieltä tavallaan kriittisen kommentin tai joku, joka menee tunteisiin, niin sä muistat sen kyllä varmiten sen päivän lopussa, ja siihen ei usein edes auta se, että sitä tasapainottamaan annetaan niitä positiivisia viestejä, koska sä oot saanut semmoisen jonkin hyvinkin niin kuin tunteisiin menevän viestin, joka tuo sulle semmoisen esimerkiksi uhkakuvan tai pelkotilan tai epävarmuustilan, niin se jättää tosi vahvan muistijäljen. Ja nämä on niitä seikkoja, minkä takia meidän mieli on usein helisemässä muutostilanteessa niiden erilaisten epävarmuuksien keskellä. Ja pahimmillaan käy niin, että me aletaan jopa fokusoitumaan siinä tilanteessa siihen uhkakuvaan, niihin negatiivisiin seikkoihin, jopa siinä määrin, että meidän oma toiminta alkaa vahvistaa sitä, että ne uhkakuvat alkaa niin kuin aktualisoitua, muuttua todeksi. Eli kun me fokusoidaan siinä, me mennään eräänlaiseen tunneliin, me nähdään se vain se asiat, jotka voi mennä pieleen, ne uhkakuvat, ja silloin me jopa fokusoidutaan siihen semmoisella tavalla, että meidän oma toiminta lisää todennäköisyyttä, että ne oikeasti toteutuu, että muodostuu tämmöinen itseään toteuttava ennustus. Ja tämä on se pahin tilanne, mitä me voidaan muutostilanteessa joutua sen osalta. Ja olisi tosi tärkeää, että tässä tilanteessa me vältettäisiin tähän tunneliin menemistä, vältettäisiin sitä, että meidän mieli villiintyisi, että meidän mieli ei pystyisi keskittymään, aletaan hajottamaan sitä arjen tekemistä, ja sen vuoksi me juuri tarvitaan sitä resilienssiä, eli muutoskyvykkyyttä meidän arjen tueksi. Ja jos me ajatellaan resilienssiä, eli tätä muutoskyvykkyyttä, niin yksi suurimpia haasteita, mikä siihen liittyy, mitä usein kuulee puhuttavan, niin ajatellaan, että se on jokin semmoinen ominaisuus, jota toisilla ihmisillä on ja toisilla ei. Itse asiassa resilienssi on semmoinen asia, että sitä löytyy meiltä ihan jokaiselta, ja positiivinen seikka, mikä siihen liittyy, että sitä pystyy kehittämään. Eli resilienssi on paljon kyse siitä ihan fiksusta toiminnassa päivittäisessä työn arjessa. Ja tänään me katsotaankin niitä tapoja, minkälaisia tavoilla sitä voi tukea sitä arjen resilienssiä siinä omassa arjen työskentelyssä, että minkälaisia keinoja siihen löytyy ja miten voidaan tukea myös toinen toisiamme, että pystytään mahdollistamaan se, että saadaan se oma toimijuus mahdollisimman fiksuun käyttöön huolimatta siitä, että ympäröivä tilanne saattaa olla haasteellinen. Ja jos me katsotaan, mitä se resilienssi tarkoittaa sitten, niin se tarkoittaa ihan kykyä selvitä muutostilanteissa, sitä muutoskyvykkyyttä. Jos me ajatellaan organisaatioyhteydessä, me puhutaan siitä, että pystytään menestymään tai jopa kukoistamaan huolimatta siitä, että meillä on ympärillä erilaisia epävarmuustekijöitä. Ja mun mielestä tärkeä painotus siinä resilienssissä on se, että me varmistetaan se, että meillä säilyy se oma aktiivinen toimijuus, että me ei olla muutoksessa ajopuu, joka menee vaan virran mukana, vaan me pystytään luomimaan siinä muutostilanteessa, edistämään niitä parhaita mahdollisia vaihtoehtoja ja niitä uusia mahdollisuuksia. Ja jos me katsotaan, että mitä se resilienssi sitten, minkälainen on resilientti ihminen, niin se on ihminen, joka pystyy elämään ja toimimaan niissä muutostilanteissa. On valmis elämään sen muutoksen tuomien tunteiden kanssa, pystyy käsittelemään niitä. Sillä on myös uskoa siihen, että tilanteesta voidaan selvitä, uskoa siihen, että pystytään vaikuttamaan siihen tulevaisuuden mahdollisuuksiin ja on toiveikas sen tulevaisuuden suhteen. Ja positiivinen asia tosissaan on, että näitä kaikkia ominaisuuksia voi kasvattaa itsessään, ja ne kasvavat myös iän myötä. Ja kokemus vaikuttaa myös siihen resilienssiin. Me opitaan paljon, kun meillä on ollut haastavia tilanteita. Mielestäni hyvä kuvaus resilienssissä itselläni oli, mä muistan, että Ylen toimittaja haastatteli Kreikan talouskriisin aikaa vanhaa kreikkalaista pariskuntaa, ja ne kysyi, että miten tämä talouskriisi, että miten se mullistaa elämää, tai miten se tuntuu teistä. Ja tämä vanha pariskunta siinä katteli vähän toisia ja totesi, että me ollaan nähty yksi maailmansota, sisällissota ja sotilasvallankaappaus, että tämä talouskriisi, tämä on hyvin, hyvin pientä. Eli on hyvä tiedostaa tämä, että me kaikki ihmiset kuitenkin kasvetaan kokemuksien kautta, ja tämä resilienssi vahvistuu sitä mukaan, kun me pystytään saamaan semmoisia kokemuksia siitä, että oltiin haastavassa paikassa ja selviydyttiin. Mutta tässä on kuitenkin hyvä muistaa se, että se resilienssitaso, se vaihtelee eri tilanteissa ja elämänvaiheissa. Esimerkiksi jos sulla on haastava tilanne kotona tai henkilökohtaisessa elämässä, niin ei välttämättä ole niin helppoa olla muutoskyvykäs sitä työn arjessa. Eli tässäkin pitää muistaa se inhimillisyys ja se, että ympäristötekijät vaikuttaa paljon. Mutta oleellista olisi, että me voitaisiin toimia semmoisella tavalla, että se vahvistaa sitä resilienssiä. Ja
jos me katsotaan niitä, että minkälaisia on työhön liittyviä resilienssin tekniikoita, että millaisilla tavoilla me tuetaan sen mielen rauhoittumista ja varmistetaan se oma aktiivinen toimijuus. Jos me tästä listalta, tässä on erilaisia tavallaan tapoja, tekniikoita, toimia, miten resilientit henkilöt toimivat. Eli minkälaiset niin kuin, toiminnan tavat siinä heidän toiminnassaan korostuu. Me käydään tänään vähän tarkemmin lävite noista paria, eli tunteiden säätelyä ja joustavuutta ja tätä yhteisen ymmärryksen luomista. Käyn lyhyesti lävite, että missä näissä on kyse. Ensimmäinen on tämmöinen järjestelmällisyys ja rutiinit. Ja niin kuin me puhuttiin, muutostilanteessa on paljon epävarmuuksia, paljon asioita, niin kuin siinä arjessa myllertyy, niin olisi tosi tärkeää varmistaa se, että se arjen perusrunko on kunnossa. Eli sulla on ne asiat, jotka sä pystyt tekemään työssäsi tietyllä tavalla autopilotilla, tavallaan sillä tavalla, että sun ei tarvitse pistää sun kauheasti sun resursseja niihin. Olisi tosi hyvä tehdä ne mahdollisimman fiksusti, kun sä tarvitset sitä kaistaa niihin haastaviin muutostilanteisiin. Toinen seikka, mikä näkyy resilientillä henkilöillä, on se, että on hyvä tekemään sulkeumia. Eli jos heidän mielensä pulpahtaa jokin huoli, he pystyvät käsittelemään sen, saavat sen mielen rauhoittumaan, että okei, tälle asialle tullaan tekemään, tai tämä asia on semmoinen, että en pysty vaikuttamaan, jolloin sun mieli ei enää fokusoidu siihen samalla tavalla, kun se on saanut sulkeuma siihen tehtyä. Ja toinen sitten seikka, mikä tähän liittyy, on se palautuminen, että he uskaltavat ottaa aikaa sille palautumiselle ja he ymmärtävät sen tärkeyden. Sitten tietysti on se, että kun me puhuttiin siitä, että epävarmuuksia on paljon ja muutostilanteessa on vaikea nähdä, että mitä tulee tapahtumaan, niin olisi silloin tosi tärkeää keskittyä niihin asioihin, joihin pystyy aidosti vaikuttamaan. Ja on huomattu, että ihmiset, joilla on vahva resilienssi, he pystyvät hyvin priorisoimaan oikeita asioita siinä tilanteessa tai semmoisia asioita, joissa heidän omalla toiminnalla on vahva vaikutus, ja jolloin heillä tulee kokemus siitä, että he on tilanteen päällä, hallinnan tunne lisääntyy. Eli hyvä keino semmoinen, kun maailma myllertää ympärillä, on keskittyä johonkin semmoiseen, jossa voit aidosti vaikuttaa. Tähän liittyy myös se, että tunteiden säätely ja joustavuus, että ymmärretään, että erilaisia tunteita herää ja pystytään elämään niiden kanssa ja pystytään myös sitten toimimaan niiden tunnetilojen vaikuttaessa. Ja tätä auttaa myös tämmöinen yhteisen ymmärryksen luominen, että mä oon usein sanonut, että semmoinen oikeastaan tavallaan virhe, mitä usein tehdään semmoisessa muutostilanteessa, joka kokee, että henkilökohtaisesti on haastava tilanne, on se, että jää siinä yksin. Itse asiassa parasta olisi, että saat muut ihmiset auttamaan. Erityisesti jos sulla on ympärillä toisia ihmisiä, jotka elää samassa tilanteessa, niin yhteisen ymmärryksen luominen auttaa siinä tilanteessa. Usein ne paremmat ratkaisut löytyy silloin, kun me yhdessä keskustellaan ja jaetaan niitä ajatuksia. Ja tätä tukemaan myös on huomattu, että on hyvä, että uskaltaisi olla sitä uteliaisuutta. Jos se haaste on, että meidän mieli menee tunneliin, niin olisi tosi tärkeää myös pystyä avaamaan ihan sieltä metodologisesti niitä positiivisia vaihtoehtoja tai semmoisia asioita, joista ilmenee uusia mahdollisuuksia. Ja viimeisenä tekijänä, mikä liittyy resilienttien henkilöiden toimijuuteen, on just tämä itsemyötätunto. He pystyvät olemaan armollisia itselleen. Eli tässä on aika paljon erilaisia tekijöitä, joita voidaan tuoda työn arkeen, ja näitä kaikkia pystyy treenaamaan. Katsotaan vähän lähemmin tunteiden säätelyä ja siihen liittyvää tämmöistä yhteisen ymmärryksen luomista. Eli mennään kohti sitä uudelleen kehystämisen harjoitusta. Eli semmoisessa tilanteessa, kun mieli käy ylikierroksella tai muutos tuottaa semmoista epävarmuutta, ajatusta siitä, että mitäköhän tässä tulee tapahtumaan, jopa pelkotiloja, haastavia tunnetiloja, on tosi tärkeää, että me pystytään saamaan sen meidän omat tunteet säädeltyä. Eli me pystytään tunnistamaan ne tunteet, ymmärretään, että mitä mä koen tällä hetkellä, jo pelkästään se, että sä sanotat sen sisällä olevan tunteen, auttaa sua säätelemään, auttaa sua ymmärtämään sitä, että hei, nyt mua pelottaa. No miksi sua pelottaa? No tässä tilanteessa on nämä tekijät. Nämä kaikki auttaa siinä tilanteessa, jos meidän mieli on villiintynyt, että tätä meidän intuitiivista mieltä usein verrataan elefantiksi, ja me ollaan sitten tietoisena mielellä rationaalisesti ajattua työmuista ja ratsastajia, eli autetaan sitä meidän elefanttia rauhoittumaan siinä tilanteessa, ja siihen juuri on se järjen puhuminen. Eli me pystytään kuitenkin niitä meidän tunteiden tunnistamisen ja tämän säätelyn avulla saamaan se meidän järki sen meidän tunnetilan tueksi, ja pystytään sitten löytämään niitä erilaisia ratkaisuja siihen haasteeseen. Ja tässä on äärimmäisen tärkeää, mikä liittyy ihan kollegiaaliseen vastuuseen.
jos olet esimerkiksi kokeneempikin toimija teidän tiimissä, olet nähnyt enemmän haastavia asioita tai toimit esihenkilönä, niin tähän pätee usein tämmöisen tunteiden säätelyyn se sama juttu, mikä lentokoneessa. Eli pistät aluksi happinaamari itsellesi ja sitten vasta on mahdollista auttaa muita. Eli jos sä haluat auttaa toisia säätelemään heidän tunteitaan siinä tilanteessa, kun he käy ylikierroksilla tai kun tunne on ottanut pahasti vallan, pidä huolta, että sun oma tunnetila on riittävästi sun kontrollissa. Eli sen oman jaksamisen varmistaminen on äärimmäisen tärkeää, jos sä haluat tukea ja auttaa toisia. Jes, mutta hei, mennään siihen meidän uudelleen kehystämisen harjoitukseen. Tämä on yksi sellainen menetelmä, joka liittyy, että miten me voidaan puhua meidän mielelle järkeä. Et usein kun meillä on semmoinen haastava tilanne, niin meidän ajatukset lähtee isolle laukalle. Me saatetaan nähdä se tilanne tosi paljon mustavalkoisempana kuin se aidosti on. Ne uhkakuvat saattaa kasvaa meidän mielessä, alkaa tämmöinen katastrofiajattelu siitä, että nythän tämä menee kaikki pieleen. Me nähdään niin kuin semmoinen suorasta, että nyt se lähtee vyörymään sieltä se uhkakuva meidän päälle, se kasvaa ja kasvaa. Ja siihen saattaa olla myös siinä tilanteessa tulee tämmöinen jopa fatalistinen olo, että no ainahan mulle käy näin ja eihän mulle koskaan mitään hyvää seuraa tästä. Ja tämmöisessä tilanteessa meidän mieli oikeastaan aika lailla tykkääkin joskus mennä tommoseen tavallaan vyöryyn mukaan, että se tuntuu siinä tilanteessa helpolta ratkaisulta. Ja tämä uudelleen kehystäminen, kognitiivinen restrukturointi on juuri sitä, että me otetaan se itse asia, ja me aletaan tarkastella sitä uusista kulmista. Me otetaan tavallaan niin kuin vähän terapiametodi, että me otetaan turvallisessa ja rauhallisessa tilassa se meidän uhkakuva esille, ja aletaan katsomaan, että mitä siinä minkälaisista aineksista se konkreettisesti rakentuu, ja mikä on realistista tämän uhkakuvan osalta. Eli me uudelleen rakennetaan ne meidän omat ajatukset, jotka usein saattaa olla vähän vinoutuneita. Ja tähän menetelmään on olemassa tämmöinen harjoitus, jonka nimi on paras ja pahin mahdollinen vaihtoehtoharjoitus. Ja tämä oli se syy, miksi mä pyysin teitä siihen ensi alkuun kirjoittamaan se, että mikä sua huolestuttaa työhön liittyvässä muutoksesta. Me tehdään tästä nyt tämmöinen pikaversio. Meillä on tässä ihan ok aikaa tässä ennen puolta, kun tämä loppuu tämä tilaisuus, mutta mä lähetän teille lisämateriaalina semmoinen pidemmän rungon, että siinä on semmoinen kysymysrunko, ja tätä harjoitusta voi siis käyttää itsensä tukemiseen, jos omassa haluaa rauhoittaa itseään. Tätä voi käyttää kollegiaalisesti, jos sulla on työkaveri, jonka kanssa haluat pallotella, suosittelen sitä lämpimästi, koska kuten sanoin, yhteinen ymmärryksen luominen auttaa vahvistamaan muutoskyvykkyyttä, tai tätä voi tehdä sitten oman esihenkilön kanssa tai omien johdettavien kanssa. Mutta mennään harjoitukseen. Okei. Alussa kysyttiin, kun me aloitettiin tämä tilaisuus, mikä muutos tai muutokseen liittyvä uhkakuva huolestuttaa sinua. Eli ota nyt se, katso se ja ota esille se tilaisuuden alussa kirjoittamasi ajatus. Eli otetaan se nyt esille. Ja sen osalta mulla on ensimmäinen kysymys, joka on huolesi osalta, mikä on pahinta, mitä voi tapahtua. Eli mietin nyt pahin huoleesi liittyvä skenaario. Voit kirjoittaa sen ylöskin, jos haluat. Yes. Ja kun sitä olette miettinyt, mikä on se pahinta, mitä voi tapahtua, sitä skenaariota, niin sitten mä pyydän tekemään teitä tämmöisen seuraavan arvion. Tämänkin voi kirjoittaa ylös. Kuinka todennäköistä tämä on? Kuinka todennäköistä on, että se pahin skenaario toteutuu? Ja mä toivon, että kirjoittaisitte asteikolla 1–100 sen prosentteina. Eli 1, jos on täysin epätodennäköistä, että se tulisi koskaan tapahtumaan, ja 100, jos se tulee aivan varmasti. Eli nyt pitäisi kirjoittaa sille omalle pahimmalle huolelle prosenttiarvio, todennäköisyysarvio. Yes. Sitten peilataan vähän toista suunnasta. Jos mä kysyn, että mikä on parasta, mitä voi tapahtua tämän huolen, uhkakuvan osalta, niin miettisit nyt parhaan mahdollisen skenaarion. Eli jos kaikki menee niin kuin pitää ja mitä te toivotte, niin mitä voi tapahtua?
Tämänkin voi kirjoittaa ylös, jos haluaa. Ja vähemmän yllättäen seuraavaksi pyydän, että kirjoittamaan kuinka todennäköistä tämä on, asteikolla taas 1–100%. Eli 100%, jos tämä paras vaihtoehto tulee varmasti toteutumaan, ja 1, jos se on täysin mahdotonta. Yes. Ja tämän idean oli tämän pikakin tämmöisen harjoituksen idea oli näyttää se, miten tämä työkalu toimii. Et tämän ajatuksena on juuri se aluksi katsoa, että miltä se näyttää ne todennäköisyydet. Monta kertaa, kun mä oon tehnyt tämän harjoituksen, niin ilmenee se, että monesti ne tavallaan parhaimmat mahdolliset vaihtoehdot, se positiiviset vaihtoehdot on paljon todennäköisempiä kuin ne suurimmat uhkakuvat. Mä oon itse kuvannut tätä, se on vähän niin kuin Harry Potterissa on tämmöinen ridiculous naurettavuusloitsu, eli kun tulee pelottava asia, tehdään loitsu, joka muuttaa sen niin kuin hassuksi. Ja tässä joskus käy niin, mutta on tilanteet, jolloin ne uhkakuvat on tosi realistisia, niin jos me katsotaan sitä, että jos näyttää siltä, että ne uhkakuvat, ne positiiviset asiat on vahvempia, ja sitten tavallaan on tasavahvoja, niin totta kai tärkeää miettiä, miten voidaan edistää sen parhaan vaihtoehdon toteutumista. Mitä voidaan konkreettisesti tehdä työn arjessa? Tämä olisi se asia, mistä keskustella, koska jos me pystytään kuitenkin vaikuttamaan siihen muutokseen, ja useimmiten on asioita, joita me pystytään omalla aktiivisella toimijuudella edistämään, niin mitkä ne asiat olisi? Sitten taas, jos ne uhkakuvat on hyvin mahdollisia, niin silloin mä suosittelen sitä, että katsotaan, että pystyykö niitä torjumaan, että mitkä tekijät edistävät uhkakuvan toteutumista, voiko niihin vaikuttaa, onko jotain, mitä me omalla aktiivisella toimijuudella yhdessä muiden kanssa voidaan tehdä, että se uhkakuvan todennäköisyys pieneni. Ja sitten jos pahin vaihtoehto toteutuu, niin tässä voi jo etukäteen miettiä, että mitä voit tehdä vähentääksesi sen seurauksia, että sä valmistaudut, sä tuet myös sun mieltä siinä, että jos pahin vaihtoehto toteutuu, sulla on valmiita ajatuksia siinä, että mitäs mä teen nyt tässä tilanteessa. Ja näitä tekijöitä kannattaa pohtia jo tässä hetkessä. Eli se ajatuksena on juuri tämän uudelleen kehystämisen ajatuksena, että me valmistaudutaan siihen tavallaan todennäköisyyksiin ja mietitään sitä, että mitä konkreettisesti voidaan tehdä juuri, että mahdollistetaan sen parhaimman vaihtoehdon toteutumista ja estetään niitä pahimpia asioita. Eli tämmöinen työkalu on. Mutta mä lähetän ne tarkemmat ohjeet teille sitten lisämateriaalina ja suosittelen, että testatkaa tätä oman työn arjessa, jos tulee semmoinen tilanne, että tuntuu, että muutostilanne tuntuu haastavalta tai joku kysymys on semmoinen, että tästä mä haluaisin keskustella toisten kanssa ja miettiä ihan konkreettisesti, mitä tämä voi tarkoittaa. Ja loppuun muistutus vielä siitä, kun me puhutaan näistä tekniikoista, me puhutaan erilaisista tavoista pärjätä muutoksessa, niin on hyvä muistaa, että me puhutaan usein ideaaleista. Että me voidaan luoda erilaisia ideoita, toimit tällä tavalla, niin selviät kaikesta ja kasvat ja kukoistat. Mutta on hyvä muistaa, maailma on tosi monimutkainen, tilanteet on tosi haastavia, on hyvä olla armollinen itselleen. Me ollaan kaikki inhimillisiä toimijoita ja inhimilliseen toimijuuteen liittyy se, että tapahtuu epäonnistumisia, tulee haasteita, joskus hommat menee pieleen, ja on hyvä muistaa, että pitäisi olla sillä itsemyötätuntoa itseään kohtaan, että ei olisi liian julma itseään näissä tilanteissa. Että jos meillä on haastava ympäristö, semmoinen turha itsensä ruoskiminen ei välttämättä ole se paras asia, mitä tehdä. Ja tähän resilienssiin liittyy myös se, että me ymmärretään niitä realiteetteja, me ymmärretään omaa rajallisuutta, ja me uskalletaan olla itsellemme armollisia. Mä itse tykkään tuosta kohdasta, että tavallaan itsemyötätunnon osa, että kohtele itsesi enemmän niin kuin kohtelisit tärkeää läheistäsi, joka mokaa, epäonnistuu tai pelkää. Mä oon ollut kammottava itsen ruoskia, itse syyttelijä sen osalta, mutta sitten kun musta tuli isä, niin mä tajusin, että mä en voisi koskaan omalle lapselleni sanoa samalla tavalla, ja se on auttanut mua kehittymään paremmaksi sen itsemyötätunnon osalta. Ja tähän loppuun vielä mä haluaisin sanoa, että jos ette ole uskonut tätä mun saarnaa, niin mä haluan tässä lainata itseni paljon älykkäämpää ihmistä ja juuri siihen, että miksi meidän kannattaa uskoa niihin ja toimia ne positiivisten mahdollisuuksien eteen. Että on tämmöinen hyvä lainaus, että yleensä elämässä on viisasta luottaa siihen, että kaikki menee hyvin. Yleensä se kannattaa siinäkin tapauksessa, ettei siihen edes uskoisi, sillä usein on käynyt niin, että uhkakuvat alkavat toteutua juuri sen takia, että niihin varaudutaan. Mauno Koivisto on sanonut erittäin loistavasti tästä, ja haluaisin tämän ajatuksen sanoa tähän esityksen loppuun, että uskalletaan toimia sen parhaan mahdollisen
tulevaisuuden ja muutoksen eteen. Tässä oli mun esitykseni. Nyt olisi mahdollisuus esittää kysymyksiä, kommentteja, huomioita, että sinne voi siihen meidän chattikenttään pistää sitten kysymyksiä. Meillä on tässä hyvin aikaa vastailla nostoja tai kommentteja, huomioita. Joo, ei ole vielä tullut kysymyksiä. Jes, kiitos Heidi. Joo. Ihan voi vapaasti, voi kommentoida, voi esittää kritiikkiäkin ja tarkentavia huomioita. Kari-Pekka Martimo kysyy, että voiko resilienssi olla liikaa? Mä luulen, että käsitteenä resilienssi on vähän sellainen, että se tavallaan jo itsessään on positiivinen käsite. Mä mietin sitä, että voiko resilienssi olla liikaa, että sä oot liian niin kuin muutoskykyinen. Ehkä se olisi silleen, että jos se resilienssi alkaa syömään pois sitä sun inhimillisyyttä sitä kautta, niin mä saattaisin sanoa, että siitä voi seurata negatiivisia asioita, mutta en nyt suoraan sano, lähtökohtaisesti mä näkisin, että resilienssi on käsitteenäkin on semmoinen, että se on tavallaan positiivinen käsite ja sitä kannattaa vahvistaa ja niin kuin vaalia. Hyvä kysymys. Heini kysyy siitä, että pätevätkö samat keinot myös, kun on kyse tiimin yhteisestä resilienssistä. Kyllä siinä pätee hyvin paljon nämä samat keinot, mutta siinä korostuu, ehkä mä sanoisin enemmän korostuu se yhteisen ymmärryksen luominen ja tietyllä tavalla toisten tukeminen, että se haastava tilanne on siinä, jos me jätetään ihminen yksin. Eli tiimin osalta mä sanoisin, että se on tärkeää, että pitää sitä yhteistä keskustelua, sitä yhteistä niin kuin tavallaan, miten mä sanoisin, yhteistä järkeilyä tai yhteistä sen tavallaan näkökulman luontia, että siinä painottuu ehkä se vahvemmin sen osalta, jos ajattelee näitä sitten resilienssin keinoja. Että juuri se yhteisen ymmärryksen luominen, mä sanoisin, että olisi se ydin siinä tiimin resilienssissä. Yes. Kari-Pekka tuolta hyvin nostaa, että resilienssi on, että jos sopeutuu kaikkeen, mikään ei muutu. Mutta mä näkisin myös, että kyllä resilienssissä on juuri kyse siitä, että jos sä oot resilienssi-ihminen, niin sä et vaan sopeudu, vaan sä oot juuri muutoksen aktiivinen toimija. Eli siinä tilanteessa on kyse juuri siitä, että ei me pelkästään sopeuduta, vaan me pyritään löytämään niitä avauksia, jotka auttaa meitä juuri ohjaamaan sitä muutosta oikeaan suuntaan. Toi on hyvä kysymys. Miten tehdä resilienssistä helpommin lähestyttävä puheenaihe? Jotkut organisaatiot suhtautuvat jopa ivallisesti termiin. Tuo oli hyvä. Mä usein itse käytän sitä muutoskyvykkyys, joka on tietyllä tavalla vähemmän tämmöinen tutkimuksellinen termi. Että vahvistetaan muutoskyvykkyyttä. Et mä luulen, että se voisi olla yksi semmoinen keino, tai muutoksessa elämistä. Eli puhutaan siitä, että tavallaan usein ajatellaan, että niinku tavallaan, että muutoshan on siitä haastava, että monesti me ei maheta sille, että se on vaan niin iso, että sinne joutuu sopeutumaan sen osalta, niin puhuttaisiin myös semmoista muutoksessa elämisestä, että miten me pystytään elämään siinä, ja jos tuohon Kari-Pekan hyvään pointtiin siitä, että jos sopeutuu liikaa kaikkeen, niin sitten tuoda se, että muutoksen elämisen osana on myös se, että me katsotaan, että mitä niiden reunaehtojen sisällä on sellaista, johon me pystytään vaikuttamaan. Niin tälleen ehkä mä sanoisin, että se olisi se, että voitaisiin puhua sitä muutoskyvykkyydessä ja muutoksessa elämisestä. Joo, tuolla Riina kysyy siitä, että miten näet psykologisen joustavuuden kehittämisen osana resilienssin vahvistamista, käsitteet kun ovat osin päällekkäisiä. Se on aivan totta, ja siinä on juuri resilienssissä on se niin kuin joustavuus, eli tietyllä tavalla me pystytään sitten niin kuin venymään ja sopeutumaan siihen tilanteeseen, mutta kuitenkin semmoisella tavalla, että me ei menetetä sitä aktiivista toimijuutta, me ei mennä siihen ajopuumoodiin, vaan niin kuin pyritään luomimaan siinä virrassa ja vaikuttamaan niihin asioihin, jotka on meidän vaikutusmahdollisuuksien piirissä.
Tosi hyviä kysymyksiä. Joo, Tiina nostaa esille, että muutoskyvykkyys on tärkeä sekä ammattilaisten että vapaaehtoistyön johtamisessa ja motivoinnissa. On ehdottomasti samaa mieltä ja mä näen sen tavallaan tämmöinen, se on työelämätaito, tämä resilienssi sen osalta, että tosi tärkeää olisi. Ja mun mielestä kaikista mahtavinta siinä on, että ne on ihan konkreettisia arjen toimintatapoja, joita me voidaan treenata, voidaan harjoitella. Et esimerkiksi tuossa oliko se Heinin kysymys siitä, että tiimiyhteisössä, niin tiimin kehittämisessä resilienssi, niin mä sanoisin, että tiimihän voi tehdä ihan oman resilienssin vahvistamiseen liittyvän niin kuin harjoitusohjelman. Mä itse uskon paljon tämmöisiin treeniohjelmiin, että se on se yksi keino, että näitä asioita, näitä kannattaa treenata, näitä kannattaa kokeilla ja löytää sitä kautta se teille toimiva tapa vahvistaa sitä muutoskyvykkyyttä. Yes. Vielä on, voi kysyä. Kiitoksia tosi paljon. Kiva kuulla, että esityksessä oli hyötyä. Se on aina paras. Se on ihaninta, mitä voi sanoa esiintyjälle, että kiitoksia, että tavallaan tulee hyvään tarkoitukseen ja pystyy jatkohyödyntämään. Ja sitä mä haluaisin tässä painottaa ja kannustaa, että lähdettäisiin kokeilemaan niitä resilienssin, muutoskyvykkyyden ja muutoksessa elämisen menetelmiä. Ja useimmiten nehän muokkautuu sitä kautta, että kun meillä on kokemuksia, me opitaan erilaisten niin kuin tapahtumien kautta. Mun mielestä mielenkiintoinen seikka onkin se, että millä tavalla me ollaan saatu esimerkiksi näistä haastavista vuosista kokemusta siitä, kuinka me selvitään erilaisista kriiseistä tai erilaisista tilanteista. Ja mielestäni on sillä tavalla mielenkiintoista, esimerkiksi koko Suomen historian tarinahan on paljon siitä kyse, että kuinka me ollaan vaikeasta tilanteesta noustu siihen tilanteeseen, mikä meillä nykyisin on. Yksi maailman parhaimmista yhteiskunnista monienkin mittareiden mukaan, demokratian, hyvinvoinnin, koulutuksen, onnellisuuden osalta. Ja osa tätä on se meidän tarina, että kuinka me ollaan selviydytty haastavista tilanteista. Mä uskon, että organisaatioiden kannattaa kanssa miettiä sitä omaa tarinaa ja miten se sanotaan sitä, että millä tavalla me ollaan niistä tilanteista selviydytty ja kerätä vähän sitä muistitietoa siitä, että mitä tehtiin. Niin tämä on yksi semmoinen suositus, mitä mä suosittelen lämpimästi. Heikki kysyy, ei ole tyhmiä kysymyksiä, kysyy, että onko tyhmä kysymys, miten ongelmanratkaisu ja konteksti ja resilienssi liittyvät toisiinsa. Kyllä mä näen, että pystyvyyden tunnetta on sillä tavalla, että jos sä pystyt niin kuin näkemään sen ongelman tarkemmin ja siinä ongelmassa pystyt niin kuin käsitteellistämään, tajumaan, mistä se on kyse. Eli jos se muutos tuo semmoisen haasteen, jossa sulla ei ole minkäänlaista tulevaa ideaa siitä, että mitä tässä tilanteessa voisi tehdä, niin mä sanoisin, että siinä tilanteessa kyllä se tavallaan se kontekstin ymmärtäminen auttaa meitä vahvistamaan resilienssiä. Ja se toimintaympäristö, mä itse totean sen siinä, että jos kun mä valmennan tästä teemasta, niin mä aina sanon, että mä en usko, että mulla löytyy se viisaus, että mä voisin kertoa, että mitä te konkreettisesti tekisitte siellä päivittäisessä arjessa. Mä voin antaa näitä menetelmiä, järjestelmällisyyttä, sitä, että palautumista, sulkeumien tekemistä, keskittykää oleelliseen, mutta itse se organisaatio, ihmiset tietää, mikä se oleellinen on heidän työssään. Ja tällä tavalla se konteksti liittyy siihen, että kontekstin ymmärtäminen auttaa fiksua ongelmanratkaisua, joka tukee resilienssiä. Jes, Sari kysyy, mitkä olisi tiivistä sinun 3 pointtiasi esihenkilöllä, jolla hän voi vahvistaa tiimissä muutoskyvykkyyttä? Mä sanoisin, että esihenkilö on yksi, että antaa tukea sitä realistista kuvaa siitä, että mistä muutoksessa on kyse. Mä puhun paljon semmoista odotuksen hallinnasta, että pystyy saamaan hyvää odotusten hallintaa siitä, että ihmiset on kartalla siitä, että miltä se tilanne aidosti näyttää. Että esihenkilöllä usein on enemmän tietoa, hänen roolinsa on semmoinen, että hänelle tulee tietoa ja hänen tehtävä on selvittää niitä mahdollisuuksia. Sitten toinen, että luoda foorumeita tai tukea sitä, että asioista uskalletaan puhua ja luodaan sitä semmoista yhteisen ymmärryksen vahvistamista. Että olla tietyllä tavalla se mahdollistaa sille, että ihmiset pääsee keskustelemaan, yhdessä voidaan keskustella siitä, että mitä meidän kannattaisi tässä tilanteessa tehdä.
Ja sitten mä sanoisin, että yksi tärkeä asia olisi myös tarkkailla ihmisten jaksamista siinä päivittäisessä työn arjessa. Eli tietyllä tavalla tarkkailla sitä, että miltä se muutoskyvykkyys näyttää ja olla sitten niin kuin herkillä sensoreilla sitten missä tilanteessa minun tukea tarvitaan tässä muutostilanteessa. Jes, kiitos Tiina. Joo, mahtavaa kuulla, että lukioluokka on ollut kuuntelemassa tätä. Tosi kiva kuulla. Riina kysyy, että mitä mieltä olet siitä nykyään YT-neuvotteluista puhutaan monesti muutosneuvotteluina? Toi on hyvä kysymys. Nuo käsitteet luo aina todellisuutta. Niin tavallaan toi muutosneuvottelut, onhan siinä pientä semmoista niin kuin uuskielen niin kuin terminologiaa sen osalta. En mä osaa suorata kädeltä sanoa, että niin kuin tavallaan, että olisiko mä sitä mieltä, että pitäisi esimerkiksi sanoa, että älkää käyttäkö tuota termiä sen osalta. Mun mielestä noita molempia termejä niin kuin voi käyttää rinnakkain sen osalta. Ja tämä tuli nopeasti mieleen. Hyvä kysymys sen osalta. Ja haluan painottaa filosofitaustan, että termeillä on oikeasti merkitystä. Ja te olette tosi mahtavasti nostaneet sen esille esimerkiksi sieltä kysymyksellä, että tämä resilienssitermi saattaa vaikuttaa sieltä vähän etäiseltä ja semmoiselta, miten mä sanoisin, ei niin arkeen liittyvältä, niin olkaa herkällä korvalla myös siitä, että mikä omassa organisaatiossa on se paras termi. Eli me voidaan kuvata tätä samaa ilmiötä erilaisilla termeillä, ja useimmiten kannattaa valita se, joka tietyllä tavalla resonoi parhaiten, ja oleellista, että ihmiset ymmärtää sen samalla tavalla, että sillä termillä ei niinkään mun mielestä välttämättä ole niin iso merkitys, vaikka meillä on hyvin samanlaisia termejä, kunhan ihmiset ymmärtää sen sisällön samalla tavalla. Jes. Hei, tosi upeita ja hyviä kysymyksiä, ollut tosi hyvää, kivaa tämmöistä keskustelua, vaikka tavallaan ne tulee teillä kirjallisessa muodossa, mä vastaan siihen, että tosi tärkeitä nostoja, ja meillä alkaa nyt varmaan aika olla sen verran, että jos ei vielä tule enempää kysymyksiä, niin mä haluan kiittää tosi paljon tästä tilaisuudesta teitä. Ja sitten tosissaan meillä on tulossa näitä webinaarit, ajatteluiltapäivä-webinaarit jatkuu, ja sitten 10.6. kello 14 on tulossa aivan upea kollegani Mari Laari puhumaan Älä odota lomaa palautuaksesi, näin opit palautumaan arjen keskellä. Suosittelen tosi lämpimästi tulemaan kuuntelemaan Marin esitystä, mutta mulla ei tämän enempää tässä. Mä haluan kiittää teitä osallistumasta tähän ajatteluiltapäivään ja oikein paljon muutoksen elämisen voimia ja muutoskyvykkyyttä siihen omaan työn arkeen. Kiitos.